Tervehdys! Tänä aamuna kokoonnuttiin Rastori-instituutin ja Tampereen kauppakamarin aamiaiselle ja keskusteltiin teemasta katoavatko esihenkilöt sukupuuttoon. Emilia, miten sä näet, että pitää toteutua, jotta meillä hommat sujuu jatkossakin? Joo, jotta me voidaan vastata niihin johtajuuden haasteisiin, niin täytyy olla selkeä strategia. Täytyy miettiä, minkälaiset organisoitumisen muodot ja johtaminen tukee sitä valittua strategiaa ja minkälainen johtamisen kulttuuri ja työyhteisön kulttuuri tukee sitten näitä edellä mainittuja. Hyvä. Entäs Toni, mitä ajatuksia heräsi tänä aamuna? No kyllä mä kiteyttäisin sen oikeastaan sellaiseen lyhyen lauseeseen, että jaettu johtajuuden tapa on se paras tapa, mutta se edellyttää kyllä rutkasti kypsyyttä organisaatiolta ja yhteisöltä. Eli katoavatko esihenkilöt sukupuuttoon, sitä me ei tiedetä, mutta joka tapauksessa meidän pitää huolehtia työyhteisöstä, jotta meidän kaikki on siellä sitten hyvä myös tulevaisuudessa tehdä töitä.